Se on torstai aamua ja kiusas juttu, niin mulle eilen tuli viestiä, rupesi tulemaan yhtä äkkiä, että ei sitä tyttöä ole kiusattu ja blää blää blää. Elikkä alkaako siellä joella olla tuli vähän niin sanotusti persi alla. Ja sitten minä kuulin sen vihoviimeisen jutun tuota tytön äitiltä ja näitä, että sitä on tätä tyttöä käytetty hyväs. Elikkä siinä on myös täysikäisiä entisiä kouluoppilaita. Täysikäinen jätkä, joka on käyttänyt hyvästä tää. Se on se tyttö ollut 14 ja se jätkä täysikäinen. Ja ne on sitä nostanut syytteen niin, sitä jätkeä vasta, mutta kyllä täytyy sanoa, että voi vitun paskakikkareet perkele. Voi vitun kikkareet perkele. Ja siitä tullaan myös sitten uhkaaksi ja sille tytölle ehkä siinä toivossa ne toivoo, että nämä vetäisi ne syytteet pois. Että ne puolustaa vielä, siellä puolustetaan vielä tätä hyväksikäyttäjiä. Tämmöstä sairasta vitun runkkaria puolustellaan vielä. Tuossa on ostanut tuommosia. Chicken breast fillet. Siinä on kuin kanaa rinto, kun se on rintapaloja. On hyviä. 23 grammaa on proteiinia saassa grammassa. No Black Murchen, kun se tiellä tuossa on. Otapa tuosta tikku. Hei hei. Laittoi se tytön ääti mulle viesti, että nyt tuli semmonen kiene, että rehtori oli ottanut siihen äätiin yhteyttä ja sanonut, että huomenna on kokkos koululla kiusaamiseen liittyy. Elikkä nää äkkiä siellä rupesi sitten tapahtumaan, kun ne pyörät otettiin pyörimään. Että ennen ei ole apua kuulunut, mutta nyt alkoi kuulumaan. Minä sitä rehtoria pommitin koko eilisen illan. Minä laitoin sille sitä viestiä sinne ja linkitin tuota videota, mitä minä teen ja näin. Niin päivässä suattiin asioita eteenpäin kuitenkin. Ja siinähän se näkyy sitten, että kyllä se siitä alkaa pikkuhiljaa tokenemaan. Minä tuolla Facebookissa olen sanonut, että ne kiusaajat, niillä on mahdollisuus valita vielä, lopettaa se homma. Että ne on voinut tehdä sen tytön elämästä helvettiä, mutta siinä kannattaa muistaa niihin kiusaajien semmonenkin homma, että minä tien niihin elämästä helvettiä yhdellä videolla sitten. Sitten jos se siihen pistee sen männö, että sinne lyyvän nimet tuonne ja näin poispäin, niin kyllä niilläkin ruppee niitä kavereita olemaan. Kavereita sen jälkeen olemaan ja just tämmöset hyväskäyttäjä runkkarit, niin minä sanon, että se kavereihin määrä on sen jälkeen semmonen, että ne ei sitä niinku tajua itekään. Ja minä en niinku ymmärrä, kun mulle on niinku viestiä tullut nimettömänäkin, jossa niinku puolustellaan tätä vitu hyväskää, että jee. Täysikäinen jätkä on 14-vuotiaan tytön kanssa, niin laitellaan viestiä, että siinä on sanaa vasta. Perkele, jos sinä on kuule täys... Se on semmonen homma perkele, että sinne ei ole mitään sanaa vastaan. Sehän on vittu selveä päässin liitto, se 14-vuotiaan kanssa oot, niin vittu, siinä ei ole paljon kuule sanoille sijaa. Ei mitään vitun selittelyä perkele. Vittu tää minua vituttaa tuommoiset vitun... Vittu tää minua niin vituttaa tuommoiset vitun paskakikkaret perkele. Hei vittu! Tääs vaan vittu ottaa korpimiehen laki käyttöön, saatana, ja tuommoisetin blokke suohon pietän myöten, vittu, suoraan, niin loppu se leikkiminen, saatana. Mutta rauhoituttapa sitä sä nyt, ja katsomme, kyllä se siitä.